Hyvää perjantai-iltaa. Tervetuloa jälleen kuuman NHL-jääkiekon pariin. Long Islandille otteluun New York Islanders, Los Angeles Kings. Ja tässä sitten vähän faktatietoa illan ottelun taustaksi. Ja ilahduttavasti Jari Kurri siellä NHL-pistepörssin kärkisijoilla. Jarihan teki viime yönä jo 900 NHL-pisteensä. Nassau Veterans Memorial Coliseum, kuten hienosti tämä Long Islandin jäähallin nimi kuuluu, on ollut tänä vuonna jonkinasteinen murheen kehto kotijoukkueen New York Islandersille, monivuotiselle NHL-kärkijoukkueelle, kun tässä kuvassa Kingsien Mark Fitzpatrick, uusi tuore maalivahti, juuri 20 vuotta täyttänyt, yllätysveto Kingsien maalilla. Toisessa päässä ei suinkaan yllättäen Kelly Rudy, New York Islandersien 27-vuotias maalivahti, joka on pelannut erittäin hyvää kautta. Hän on pitänyt joukkuetta pitkälle pystyssä, mutta sitä se ei ole tehnyt. Se on hävinnyt jo 16 ottelua peräkkäin, kun erotuomari, päätuomari Andy Van Hellemon kiekko kädessä peli käyntiin. Los Angeles Kings sen sijaan elää uutta nousua. Jääkiekkobuumi on Wayne Gretzkin myötä löytänyt tiensä länsirannikolle. Los Angeles Kings on aivan liigan kärkisijoilla. Se pelaa kovimmassa divisioonassa, kun sitten jo kiekon perään Mike Walsh, numero 53, uusia miehiä on kovasti New York Islandersin kokoonpanossa. Joukkue vaihtoi juuri tähän otteluun valmentajaa. Penkin päähän tuli Terry Simpsonin tilalle vanha ja legendaarinen, näin voisi sanoa, Al Alger Arbour, joka lopetti valmentamisen 3 vuotta sitten. Hän vei Islandersit 4 peräkkäiseen Stanley Cupiin. On 12-vuotinen NHL-veteraani pelaajana. Vetäytyi vähän jo eläkehommiin, pelaaja kyky etsintöihin. Nyt kuitenkin Islandersien penkin päässä Terry Simpson sai lähteä. Islanders teki ratkaisun, vaihtoi valmentajaa, eikä ryhtynyt suurisuuntaisiin pelaajavaihtoihin. Katsotaan nyt sitten, mitä tämä vanha noita Arbour tuo kuvaan mukaan. Kings, joka vaihtoi myöskin paitsi pelaajia, pelivärejään niin, että se pelaa koko mustissa vieraissa, mustavalkoissa kotona. Sitten kiekko jo ja kiekko maalista. Ja sen viimeistelee sinne John Tonelli. John Tonelli, numero 27. Hän tekee avausmaalin. Ja ottelu on vanhentunut vasta vajaan minuutin. Masentavasti on jälleen alkanut tämäkin Islanders-ottelu. Tonelli tuo kiekon siihen ja se menee Islanders-pelaajan luistimesta. Se menee Reed Larsonin luistimesta. Kyllä, sisään Reed Larson, joka on tullut tänne Long Islandille, kun kuvassa näytetään Marty McSorleya. Marty McSorley ei sitä varmastikaan tehnyt, se meni tuosta Reed Larsonin luistimesta. Reed Larson hän pelasi vielä tämän kauden alussa Edmontonissa. 32-vuotias NHL-veteraani on nyt kuitenkin siirtynyt tänne Long Islandille. Ja sitten Kings tulee jälleen kova laukaus sieltä laidalta. Crossman kiekon perään. Laidlaw tuoli. Islanders hakee tiukasti tasoitusta. Gilbert Gretzky jäällä. Wayne Gretzky numero 99 tietysti Kingsseissäkin. Vuorottelee useammassakin ketjussa keskushyökkääjänä. Kun sitten rangaistus on tulossa sieltä, erotuomari Andy Van Hellemondilla käsi pystyssä. Ja jäähylle lähtee Tom Laidlaw. Laidlaw koukkaa siinä ilmeisesti Tom Laidlaw, numero 3, kun jo 30-vuotias veteraanipuolustaja, hänkin Rangersissa monta vuotta pelannut, tuli Los Angelesiin Marcel Dionin siirron myötä, ja Tom Laidlaw 2 minuutin rangaistus syynä koukkaaminen. Tom Laidlaw on 187 senttiä, 96-kiloinen puolustaja, nimenomaan tuollainen puolustava puolustaja, ja nyt hän joutuu turvautumaan sääntöön vastaisiin otteisiin. Tom Laidlaw 2 minuuttia jäähyllä. Aika 1.36 tässä. Tuo tilanne vielä, se on aivan selvä koukku tuonne Gilbertin kainaloon. Eihän siinä itse asiassa kiekkoa yrittänytkään. Hän yritti pysäyttää miestä, ja NHL:ssä kun nuo maalit edelleenkin, vaikka niiden rakennetta vähän on muutettu, pysyvät vankasti paikallaan, niin Gilbert hän kaatuu siihen maaliverkkoon. Ja nyt sitten Islandersin ylivoimatilanne, kiekko täällä Reed Larsonilla, jonka luistimesta epäonnekkaasti tuo ensimmäinen maali meni sisään. Reed Larson, joka on eräs NHL:n kovimpia ampujia,
ja nyt hänelle kiekko. Hän pelasi parhaat vuotensa, jos näin voi sanoa, Detroitissa. Ron Duguay, numero 44, yksi noita viimeisiä harvoja mohikaaneja. Sutter on täällä, 21. Sitten siellä on Gilbert ja sitten ampuu jo Larsson. Kiekko kuitenkin tuonne alennukseen päin. Huudi pysäyttää sen. Vauhtia haetaan uuteen pakkopeliin. Kuitenkin estämisestä näyttää tuomari jäähyä ja sen saa Islanders. David Volek, tsekkiläispelaaja. David itse asiassa kai pitäisi sanoa, mies hän ei ole englantilainen. David Volek tälle kaudelle New York Islandersiin tullut ja siellä sitten penkin takana tuo silmälasipäinen Al Arbor ja hänen vieressään kakkosvalmentaja Rick Wilson. Hän on kuitenkin säilyttänyt asemansa kuin David Volek jäähylle. David Volek, joka esiintyi Kanada Cupissa, esiintyi myöskin Tsekkoslovakian olympiajoukkueessa viime kaudella. Jälkärissä olympiajoukkueessa, joka epäonnistui varsin pahasti. David Volek, 22-vuotias Sparta Prahan pelaaja. Tällä kaudella siis New York Islandersissa. Ja nyt oikeastaan tekisi mieli sanoa tyypilliseen tsekkiläiseen tyyliin. Tsekithän käyttävät paljon sulkemista, kiekottoman miehen ottamista ylivoimatilanteessa. Monet heidän ylivoimakuvionsa muodostuvat näistä elementeistä. Ja nyt tästä David Volekia rangaistiin. Joukkueet ovat tasalukuiset, kun kiekon kanssa etenee Jeff Norton, joka myöskin oli olympiajoukkueessa. Täällä on erittäin paljon olympiapelaajia jäällä. Alkaen Islandersin puolustaja Kenny Morrowsta, numero 6:sta, ainoasta pelaajasta maailmasta, joka samalla kaudella on voittanut olympiakultaa ja Stanley Cupin. Wayne Gretzky sitten paitsiossa. Wayne Gretzky, joka todella on tuonut uuden kevään, uuden jääkiekon tulemisen länsirannikolle. Ja niin kuin huomasitte kenties tuosta alussa ohi vilahtaneesta pistepörssitaulukosta, siellähän Los Angeles Kings miehittää noita kärkisijoja varsin vahvasti. Heidän ykkösmiehensä on yllätys ollut keskushyökkääjä Bernie Nichols, numero 9, joka on pitkään pitänyt pistepörssin kärkeä hallussa. Nyt kuitenkin Mario Lemieux otti oman paikkansa, mutta kärki on hyvin tasainen siinä pisteen välein ovat Lemieux, Gretzky ja Nichols. Ja kuten totesin, mikä ilahduttavinta, kovaa nousua kärkeen tekee myöskin Jari Kurri tällä hetkellä 6. Ja sitten Gary Nylund. Gary Nylund, eräs kohutuimpia pelaajia NHL:stä muutaman vuoden takaa. Hän oli Toronton ykkösvaraus vuonna 1982. Hän oli eräs parhaita pelaajia, kun Kanada voitti nuorisomaailmanmestaruuden vuonna 1982. Gary Nylund pelasi Torontossa, ei kuitenkaan viihtynyt. Siirtyi vapaan agenttina Chicagoon ja nyt sitten Chicagosta aivan muutama päivä sitten Long Islandille vaihdossa, jossa Long Island siirsi Chicagoon puolustansa Steve Conroydin. Nylund, hän on kookas pelaaja, 190 senttinen. Puolustava puolustaja, pelaa mielellään fyysistä jääkiekkoa, kovaa peliä. Taitava, ulottava puolustaja, jonka toivotaan nyt tuovan nimenomaan puolustuspään voimaa tuonne New York Islandersien puolustukseen, joka todella maalivahti Rudia lukuun ottamatta on yskähdellyt pahan kerran tällä kaudella. Nylund, Reed Larsson ovat siis tuoreita miehiä. Tässä Robert Forek, Los Angeles Kingsien valmentaja. Tämä epäsovinnaisesti pukeutunut villapaita asuinen valmentaja. On paljon spekuloitu hänen ja Wayne Gretzkin suhteesta. Robert Torek oli aikanaan pinnalle noustessaan itse asiassa hyvin pitkälle Wayne Gretzkimäinen pelaaja. Hänellä on todella mahtava juniori yliopistoura VHL-liigan alkuvuosina. Robert Torek oli todellinen ihmelapsi ennen Wayne Gretzkiä. Ja nyt on sitten paljon spekuloitu siitä, että miten Robert Torek ja Wayne Gretzky tulevat toimeen hyvin toistaiseksi. Ja sitten jälleen kiekko Islandersien maalissa. Sen survoo sinne Dave Taylor, tämä Gretzkin ketju. Taylor, Gretzky, Robitaille vie Kingsit jo 2-0 johtoon. Tässä siirto tuonne laidalle. Se tulee palautuskiekko Dave Taylorille, joka survoo sen sisään.
Maalilla oli myöskin Gretzky tuolla takatolpalla aivan vapaana, katsotaan tuon uudestaan. Dave Taylor, joukkueen kapteeni, sen vanhin pelaaja, 32-vuotias Dave Taylor, Los Angeles Kingsin eräs runkopelaaja monen vuoden ajalta, johtuu kuuluisan kolmen kruunun ketjun ajoilta, jolloin Marcel Dion vielä väritti Los Angelesin rivejä. Dave Taylor silloin hänen laidallaan, ja nyt Dave Taylor kaksi kertaa NHL ostaa kentällisiinkin valittu pelaaja, vie Los Angeles Kingsit jo 2-0 johtoon. Ottelun ensimmäistä erää pelattu 4-22, ja syöttäjähän tuossa oli Bernie Nichols, numero 9, Bernie Nichols, joka ampui tuon lyöntilaukauksen. Se tuli ulos ruudista, ja siinä nähtiin tuo Long Islandin, New York Islandersien puolustuksen heikkous. Ei pystytty omaa maalin edustaa siivoamaan riittävän tehokkaasti, ja näin Dave Taylor survoi tuon kiekon sisään, ja numerot jo kotijoukkueelle masentavasti 0-2, kun Raimo Helminen, numero 40, Raipe, joka palasi tälle kaudelle ammattilaiskiekkoiluun New York Islandersseihin taistelemassa, takaa-ajamassa Raipella kiekko. Hän on pelannut itse asiassa oikeastaan yllättävänkin hyvin tämän alkukauden, sopeutunut mukavasti takaisin NHL-tahtiin, saanut paljon pelitilaa, peliaikaa niin ylivoima- kuin alivoimissakin. Ja nytkin siis Helminen, numero 40, tuolla jäällä, kun jo sieltä Tonellin kypärä lentää jäänpintaan. Crossman, Duke Crossman, numero 4. Nailun. Ei saa Islanders-peliä rakennettua Gretzky. Ja sitten lähtee Tumma nousemaan. Gilbert. Ja sitten on tappelu käynnissä Mick Vukoda, numero 38, Mari Maxolli miehet, joilta tällaista odotetaankin. Mick Vukoda ei ole häikäisyt pelillisen ominaisuuksilla, mutta nyt hän painaa hyvin Maxolli jäähän, ja sitten tuomarit ovat jo miehissä kiinni. Tämä on yleinen käytäntö, kun miehet jäähän, silloin tuomarit väliin. Mick Vukoda, numero 38, tässä siis. Ja Mari Maxolli, jolla oli sama rooli jo Edmontonissa, hän on kova otteinen 100-kilonen 187-senttinen pelaaja, joka tuli Wayne Gretzkin myötä itse asiassa osin Gretzkin taustoja turvaamaan Los Angeles Kingseihin. Mick Vukoda, hän on 22-vuotias 188-senttinen 88-kilonen ruutipakkaus. Viime vuonna hän pelasi Springfieldissä farmisarjoissa vaatimattomasti 375 jäähyminuuttia Mick Vukodalta, eli hänen tekniikkansa on hyvin pitkälle tuolla nyrkkien päissä. Ja tässä tämä tilanne uudestaan. Vukoda tönii ensin Maxollia, käy uudestaan häneen kiinni. Ja todennäköisesti saattaa olla näin, että tämä on juuri se tehtävä, mihinkä Vukoda on jälleen lähetettykin. Islandersilla ei isommin ole ollut tuollaisia guuneja tappelijoita jäällä. Wayne Gretzky tavoittelee siellä Tayloria. Ron Duguay on jäällä myöskin Gretzkin kanssa. Gretzky pelaa kahdessa tietyssä hyökkäjällä. Sitten Gilbert tavoittelee kiekkoa, mutta helposti katkaisi Los Angeles. Hyvin ponnetonta on Islandersin yritys ollut. Morrow, tuo numero 6 tuolla valkopaitaisessa, tämä olympiavoittaja, Stanley Cup-voittaja, hänellä on kiekko. Ja sitten peli poikki, Wayne Gretzky poistuu jäältä. Wayne Gretzky, joka aiheutti kenties jääkiekkohistorian suurimman kohun Pohjois-Amerikassa siirtyessään Edmontonista Los Angelesiin. Mutta varmasti tuo siirto niin Los Angelesin jääkiekkoille kuin koko pohjois-amerikkalaiselle ammattikiekkoille oli enemmän kuin tarpeen.